muisto. Voi että. Very good. Thank you. Näin päättyi sininen rapsodia. Teos, johon George Gershwin sai inspiraation kertomansa mukaan junamatkalla, katsellessaan matkustajia ja kuunnellessaan junan tasaista kolketta. Sävellys, johon hän tahtoi maalata suuren ja kirjavan kotimaansa Yhdysvaltojen koko kuvan. Ja yleisö osoittaa suosiotaan pianisti Yuja Wangille, joka on illan tähtisolisti. 32-vuotias kiinalaispianisti, joka on musiikkimaailman nimekkäimpiä nuoria tähtiä. Hän on esiintynyt Wienin filharmonikkojen kanssa useita kertoja. Mutta täällä Schönbrunnissa hän soittaa nyt ensimmäistä kertaa ja tahtonee palkita yleisön ylimääräisellä kappaleella. Love you. Kiss me myös. Yes.
hienoa musiikkia. Voi että, hieno klassinen porukka. Soitti ylimääräisenä numerona Ferencsa Bandin valssin sismolle. Love you, kiss me myöskin.